Hello everyone. So today, we will do something special. Today, we will try to get to the next leech of the top seven. So in 3 hours, within this particular hours, so we try to get it before anyone else. So let's not waste any time. We will try to get as many experience of today and try to get to the top seven of the people in here. Okay, let's start. Sieni. Lehti. Puussa on outo lehti. Syvä. Syvä. This I don't know. Syvä. Maassa on helmi. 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 What is that? Pearl. Okay. Helmi is pearl. There is a pearl on the forest, on the ground. Tuossa on sieni. Tuossa. Tuossa. Tässä on pieni kivi. Tässä on pieni kivi. How to put this? It has, there is, there are. It has. This is weird. Tässä. Tässä on helmi. On helmi. It has a pearl. Okay. Oho. Tuossa on poro. Tuossa. Tässä on pieni pöllö. On pieni pöllö. Syvä järvi on jäässä. Vesi on syvää. Puistossa on outo kuusi. Kuusi. What is that? Spruce? I don't know what is spruce. Let's search. Oh, okay, it's a plant. There is a strange spruce. Metsäs on over kuusi. Metsässä on ainakin yksi kuusi. Koskaan. Melkein. Helmi. Väsynyt.
Tuossa on suuri vihreä kuusi. Tuossa on suuri vihreä kuusi. A green big. A large green. Suuri vihreä kuusi. Maassa on helmi. Puistossa on outo kuusi. This lesson is kind of difficult. It's too many new words. We move to one level now. Let's try to get more. Meri. Meri on kylmä. Susi. Susi. Sisu vai susi? Sisu vai susi? Hirvi. Hirvi. Mus. Metsässä elää hirvi. Metsässä elää hirvi. Tuolla on ahma. Tuolla on järvi. Tuolla on järvi. Tuolla on suuri kivi. Joki on jo jäässä. Joki. What is joki? River. Okay. On joo, jässä. Joki. Joki. Onko se vaarallinen? Vaarallinen. What is vaarallinen? Dangerous. Vaarallinen. Vaarallinen. Purossa on vaarallista käärme. Käärme is snake. Oh no, vaarallinen käärme. Täällä on söpö siili. Cute hedgehog over here. Täällä on järvi ja sauna. Täällä on järvi ja sauna. Järvi. 10. Aamu. Yö. Joki. We learned quite new words today. But we need to move it fast because we need the experience, XP, to move forward to the new leech. Lumi. Lumi. So many new words today. Lumi. Lumi ja jää. Meri on tyyni. Tyyni. Calm. Okay. Tyyni. Olen kalassa, vaikka järvi ei ole tyyni. Olen kalassa. Kalassa. Yeah. Olen kalassa, vaikka järvi ei ole tyyni. Järvi ei ole tyyni. I'm fishing even though the lake is not very calm. Järvi on tyyni. Se on eri tammi. Tammi is the
Oak tree. Tammi on puu, jolla on vahva sydän. Okay. Lähellä on puro. A stream nearby. Tämä suo on Suomessa. Suo. Bog. What is bog? It's a wetland. Tämä suo. Minä ihailen taivasta. Taivasta. Taivas, the sky. Okay. There's many new words today. On myöhä ja ihailemme oranssia taivasta. On myöhä ja ihailemme oranssia taivasta. Oranssia. Taivasta. Yeah, it's late. It's early or late. It's late and we are ihailemme. We are admiring the orange sky. Lähellä on kaunis järvi. Järvi. Onko tuo sauna turvallinen? Safe, turvallinen. I know it's a safe, turvallisuus. Nuo suot ovat keskellä Suomea. Täällä on turvallinen silta. Onko tämä silta turvallinen? Yes. There's quite many words. Moon. Kuu. Tähti. Okay. Se on eri tähti. Se on eri tähti. Rauha. Peace. Rauha. Sinivalkoinen. White blue. Blue white or white blue. Blue and white. Okay. Järvi on sinivalkoinen. Sinivalkoinen. Tuo ei ole kuu. Haluan olla rauhassa. Haluan olla rauhassa. I want peace. I want some peace and quiet. Really? Tuo marja on kuin sydän. Tuo marja. On kuin sydän. Sudan. As like, look like that berry is like a heart. Punainen kuin veri. Red as red as blood. Queen is look like same as kuu on punainen kuin veri.
Tuo kukka on punainen kuin veri. Se on kaukana, mutta kirkas. Kaukana, far. But. It's far away, but. Kirkas, bright. Okay, kirkas. Yes, far away. Isossa koirassa on tosi kirkas. The big dog is bright. There is a near bright star in Canis Major. What is that? What is that? Miksi tuo tähti on niin kirkas? Tuo tähti on niin kirkas. Why that star is very bright. Turistit ihailevat sinivalkoista taivasta. Taivasta. Sky. Sinivalkoinen. Blue and white. Haluan olla rauhassa. Tuo kukka on punainen kuin veri. Se on kaukana, mutta kirkas. Sinivalkoinen. Haluan olla rauhassa. Wow, this lesson is super difficult. It's not easy at all. So many new words. Cloud. Pilvi. Pilvi. What is marka? I don't know. What is this? Marka. It's like a booth. Tuolla on pilvi. Wet. Märkä. Märkä. Märkä koira haisee. Haisee. Lumi on kylmä. Ja märkä. Onni on lämmin sauna. Onni on lämmin sauna. Onni. Happiness is a warm sauna. Okay. Onni. Onni. Vadelma on makea marja. Yeah, I really love vadelma. Raspberry. Tässä on muutama vadelma. Muutama, a few. There's many new words. Muutama. Tuolla on muutama. Tumma pilvi. Tässä on jo muutama kukka. On, tässä on jo muutama kukka. Kukka. Korkea puu, pitkä ihminen. Korkea is tall, is high.
Metsässä kasvaa korkea kuusi. Metsässä kasvaa korkea kuusi. Kuusi. So pitkä is for people and korkea is for things. Vadelmat kasvavat nopeasti. En ole kalassa enkä marjassa. Enkä. Sinä et ole marjassa. Etkä. Not enkä. Now it's etkä. Wow. Me emme ole saunassa. Emmekä. Okei. Okay. Tuolla on pilvi. Tuolla on pilvi. It seems like it's pretty difficult to move forward to the new leech. Wow. Let's see. I think we should get more XP by practicing the previous lessons, which are quite easy, so that we can get something done fast. Because when we learn too many new words, it's kind of Australia. Overwhelming. Kivi on suuri ja harmaa. Onko tuo kasvi myrkyllinen? Kasvi. Myrkyllinen. Istun maassa ja hymyilen. Elävätkö nuo kamelit Egyptissä? Nuo. Egyptissä. Kamelit Egyptissä. Suuri kenguru potkaisee autoa. Otso kuulee, että puro on lähellä. Kuulee. Että. Otso kuulee, että puro on lähellä. Jää on kylmää. Ah, juoksevat. Pois. Miksi tuo iso kivi on tuolla? Why is that big rock over there? Pölön pilossa, isossa pilossa. Nuo porot elävät täällä kylmässä Suomessa. Reindeer poro is different than hirvi. Hirvi is moose. Ahmat, juokse pois. Miksi tuo iso kivi on tuolla? Yeah. We get some XP
from this lesson. Yes. Get one more. It will speed up the process, and then we continue with the previous lessons that we learned from the new words to see if we remember the new words or not. Lintu on vihainen, koska sika on tuhma. Lintu on vihainen, koska sika on tuhma. Tuhma. Hänellä on ainakin 8 kanaa. Millainen eläin se on? Sillä on 4 täydellistä pentua. 2 surullista. Suomalaista. Etsi. Musta. Kissa. Miksi suna on uusi ponnia? 6. Okei. Hän heillä on kissa, jolla on monta lelua. Tämä hamsteri he omistavat 7 sinistä kalaa. Minulla on monta kissaa. Venäläistä. 2 pörröistä koiraa istuu nyt hiljaa. 2 pörröistä koiraa istuu nyt hiljaa. 2 pörröistä koiraa istuu nyt hiljaa. Kaksi pörröistä koiraa istuu nyt hiljaa. Double R. It's two. It's two. Le. Ma. Nättiä. Kuinka paljon kissa jolla on? Montako pentua sillä on? Okei. It's not perfect. Nämä kamelit elävät Egyptissä. Egyptissä.
Elävätkö nuo krokotiilit Egyptissä? Elävätkö nuo krokotiilit Egyptissä? Elävätkö nuo... Oh, krokotiilit. Minä olen kuuletteko? It's kuuletteko. Oh no. Let's try again. Like to have a perfect. It's krokotiili. It's not easy. Haistelen. Kuka? Tuo. Ahma. Elää. Australiassa. Elävätkö nuo kamelit Egyptissä? Elävätkö nuo kamelit Egyptissä? Elääkö? Vihreä pöllö metsässä. Kuuletteko? Pöllöt ovat lähellä. Kuuletteko? Pöllöt ovat lähellä. Elävätkö nuo krokotiilit Egyptissä? Minulla on nykyään vain 4 lemmikkiä. Pari on marjassa keskellä metsää. Onko? Tämä. Kasvi. Myrkyllinen. On. Puu kasvaa keskellä metsää. Puro on jäässä. Koko järvi on jäässä. Ne elävät kylmässä Suomessa. Ne elävät kylmässä Suomessa. Ne elävät kylmässä. Kuulla. Kuulla. Ne elävät kylmässä Suomessa. Ne elävät kylmässä Suomessa. Ne elävät kylmässä Suomessa. Yes. We are in rank. I will try my best. We have go to legendary. Okay. We need to do this. Onko? Kissa. Täydellinen eläin. Viisi. Villiä. Pöllöä, sanoo, huhuu. Huhees, kennellä. Kennellä. Neljä.
ystävällistä. Tyttöä. Omistaa. 4. Omistavat. Omistavat. Pyöreää. Pupua. Omistaa. Okei. Meillä on. Ainakin. 6. Ainakin. Tuhmaa. Kissaa. On. Naughty. Pulassa. 4. Ystävällistä. Tyttöä. Omistaa. 4. Pyöreää. Pentua. Puppu. Oh no. 4. Ystävällistä. Tyttöä. Omistaa. 4. Pyöreää. Pupua. Montako kalaa sinulla on? 10 kalaa. Oh no. Omistamme. 8 kalaa. Neljä. Tyttöä. Ystävällistä tyttöä. Omistaa. 4. Pyöreää. Pupua. Kolle. On. Nätti. Hevonen. He omistavat 7 sinistä kalaa. Heillä on koira, jolla on 4 pentua. Heillä on koira, jolla on 4 pentua. Heillä on ainakin 6 birds. It's I just forgot it. Lintua. Kaksi surullista suomalaista etsii mustaa kissaa. Kaksi surullista suomalaista etsii mustaa kissaa. Kaksi surullista suomalaista etsii mustaa kissaa. Surullista suomalaista etsii mustaa kissaa. Kaksi. Iso.
isosta. Lista koira. Isoa onnellista. Tämä vihainen lintu on punainen. I was right. Tämä vihainen lintu on punainen. Montako sikaa te omistatte? Montako sikaa te omistatte? Skullen. Who has? I only have one lesson, one mistake to be. Oh no! Kennellä. Kennellä on oma lemmikkiä? I think so. Lemmikki. Okay. Kaksi surullista suomalaista etsii mustaa kissaa. Suomalaista etsii. Kaksi surullista suomalaista etsii mustaa kissaa. Meillä on kaksi isoa onnellista koiraa. Yeah! Nice! Okay. Okay. We have this. We need to beat the other people to get to line 7. Kengurut. Hymy. Quite easy, right? Kaisa, haiskukkaa. Se on porot. No. The reindeers. They are wrong because if porot, it should be like with S here. Porot. Kuulevat. I don't know why. Should be reindeers. Porot. Kuulevat. Että. Ahma on lähellä. Haistella. Egyptissä.
Egypti, okei. Pieni koala. Marjat kasvavat metsässä. Sillit. Jo. Walking, it's not running. Kävelevät. Siilit, it's not like sillit, it's siilit. Karhut kävelevät vanhassa metsässä. Kävelevät. Karhut kävelevät vanhassa metsässä. Saa. Nämä krokotiilit elävät Egyptissä. Harmaat pöllöt istuvat puussa. Harmaat pöllöt istuvat puussa. Harmat. Hui. Nuo kasvit haisevat. Maa on jäässä. Nuo kasvit haisevat. Yes. Okay. We have 1,000. So we need 200 and more than 250 to move up from these people. It's not easy. It's not easy. Try to get something. On kylmä aamu. Ky aamu. On iltapäivä. Yksi. Sekunti. Kaksi sekuntia. On myöhä. Myöhä. It is. On kylmä päivä, mutta minulla on hiki. Kylmä. Päivä, mutta. Minulla on hiki. On kylmä päivä, mutta minulla on hiki. On ilta. Tässä on. On myöhä. Anteeksi, paljonko kello on? Se on 11. Kello on. Se on 11. Paljonko kello on? Se on 12. Hän on väsynyt. Miksi sinulla on niin monta kalenteria? Sinulla on. Niin. Miksi sinulla on niin monta kalenteria? Kalenteri. Onko yö vai päivä?
Is it night or day? Seisooko kello? Seisooko kello? Tuo. Okei, okay. No. On ilta. Melkein. Almost. Kello on 11:30. 11:30. Seisooko tuo kello? Yes, at least. Have only 2 hours left. Millainen? Täytekakku, se on. Turistit syövät jäätelöä ja kinuskia. Tämä voi on melko suolaista. Lörtsy on suomalainen herkku. Paljonko nämä viinerit maksavat? Maista, try. Miksi Joni saa karkkia, mutta minä en? Miksi Joni saa karkkia, mutta minä en? Miksi Joni saa karkkia, mutta minä en? Sä. Miksi sinä? Miksi Joni saa karkkia, mutta minä en? Sä. What is this? Okay. Myydä. Haluavat ostaa. Okei. Paljonko banaanit maksavat? Paljonko banaanit maksavat? Suklaa. Kaksi banaania. Hillo. Voi. Hala is... It's not hala. Hala is hugging. Melting is... It's something starting with S. Sä sulavatko ne? Sulavat. Sula. Okay. What is? Oh no, we only have one left. I don't remember. I eat this every day. I don't remember. Rahka, yeah. Damn it. It's not good. Ihailemme tätä lämmintä ihmistä. Ihailemme tätä lämmintä ihmistä.
Haluan. Olla. Lähellä. Sinua. Nämä kamelit elävät Egyptissä. Hän. Rakastaa. Todella. Tätä. Hevosta. Hän todella rakastaa. Se on jo jäässä. Usually. Yleensä. Yleensä. Järvi on liian kaukana. Oh no. Hän. Todella. Rakastaa. Tätä. Hevosta. Kaukana. The bride. Sulhanen. Morsian. Oh no. Oh no. Let's start again. This. Tuolla on pilvi. There's a cloud. Vaarallinen. Maassa on helmi. Tuo kukka on punainen kuin veri. Kuin veri. On punainen kuin veri. Haluan olla rauhassa. Want some peace and quiet. He ovat, eivät ole kotona. Eivätkää. Metsässä elää hirvi. Metsässä elää hirvi. Metsässä. Tuossa on muutama sieni. Tuossa on muutama. Tuossa on muutama sieni. Tuo pieni valkoinen pupu on todella vaarallinen. Really? Tuossa kasvaa sieni, joka on punainen kuin veri. Tuossa kasvaa sieni, joka on punainen kuin veri. Joka. Tuossa kasvaa sieni, joka on punainen kuin veri. On. Kuin veri. Hirvi seisoo keskellä puroa. Seisoo keskellä. Puroa. Tuolla on pilvi. Maassa on helmi. Maassa on helmi. I don't think that we will get to
that level. But okay. Let's try this. This is easier, maybe. Mulla on ikävää suomea. Isä. Halaa. Sulhasta. Onko sinulla uusi poikaystävä? Italialainen mies. Maalaa. Lämmintä. Hymyä. Etsin lämmintä sydäntä. Ihailetko? Liisa. Koska? Nallea. Hänellä on sisua. Kaikki ihailevat heitä. Me ihailemme häntä, koska hänellä on sisua. En rakasta sinua, vaan häntä. En rakasta sinua, vaan häntä. Rakastaa. Halaa ujoa naista. Tyttö, jota ajattelen, on ujo. Tyttö, jota ajattelen, on ujo. Tyttö, no tyttö. Minulla on kaksi sisukasta grandpas. Grandpas. Mummoa. Varja. Itketkö sinä? Minä. Minä. Olen niin onnellinen. Hän. Sano, että hän rakastaa meitä. Vari hällä. Mummo, why mummo? Ajatteletkö häntä usein? Minulla on kaksi sisukasta paria.
Timo, älä onnellista morsianta. Yes. Wow. We still need some XP. If we get these, it would be amazing. Rakastan tätä ihmistä. On keskellä. Rakastan hiljaa. Ahma istuu hiljaa maassa. Reindeer. Let's see. Poroa. Onko sinulla uusi poika ystävä? Sinulla. Haluamme halata tätä sisukasta poikaa. Rakastamme. Wise. It's starting with S. Rakastamme. I don't remember this. Rakastamme. Viisasta. Viisas. Äiti. Kulta, haluan, että sinulla on hauskaa. Hauskaa. Viisasta. Yes. Okay. We need 50 more. So, let's start a little bit. Nykyään. Yö. Koskaan. Viis. Kello seisoo. Paljonko kello on? On jo ilta. On jo
Ilta. Oho. Kello. Seisoo. Paljonko sinulla on aikaa? Ehkä 10 minuuttia. Sinulla on aikaa. Ehkä 10 minuuttia. Miksi sinä siivoat? On yö. Paljon aikaa on. Hänellä on 7 minuuttia. Paljonko heillä on aikaa? Vain 8 minuuttia. Only 8 minutes, 8. On ilta. Minulla ei ole kiire. Ei ole enää. Voi ei, seisooko kello? Seisooko kello? On ilta, minulla ei ole enää kiire. On yö, mutta pöllöt ovat piilossa. Paljonko heillä on aikaa? Vain 8 minuuttia. On ilta. Minulla ei ole enää kiire. I think we need to do some legendary lessons to get faster. Kinuski on venäläistä herkkua. Lakritsi on karkkia. Minulla on nälkä. Missä lörtsyt ovat? Lötsy. Minulla on nälkä. Missä lörtsyt ovat? Syt. Rahaa. Anteeksi, missä suklaat ovat? Ne ovat tuolla. He ostavat 2 banaania. Banaania. Äiti, saanko jäätelöä? Äiti, saanko jäätelöä? Sanko. 3 lasia. Simaa. It's... I don't remember this. This is starting with M something. Maistaa. Anteeksi, missä hillot ovat? Syön herkullista. Herkullista. I have only one chance left. Paljonko nuo isot korvapuustit maksavat?
Myymme vain kahvia. Myymme vain kahvia. On tanskalainen. Leivos. Oh no. Oh no. Let's try this. This is quite difficult. There's a wolf walking in the forest. Metsässä. Kävelee. Susi. Korkeassa puussa laulaa lintu. Puussa. Laula. Lintu. Tuo kukka ei kasva Suomessa eikä Norjassa. That flower. Neither row. Vadelma on makea marja. On makea marja. Tuossa on kuusi. It's a muuttama. Se on eri tähti. Onko tuo sauna turvallinen? Tuo. Sauna, turvallinen. Tuossa on kuusi. Tuossa on kuusi. Miksi? Tuo. Kirkas. Tähti. Tähti. On. Niin. Kirkas. On vielä iltapäivä, mutta taivas on jo tumma. Taivas. Lähellä on pitkä, mutta turvallinen silta. Lähellä on pitkä, mutta turvallinen silta. Mutta. Turvallinen. Lähellä on pitkä, mutta turvallinen silta. Okei. Okay. Lähellä on pitkä, mutta turvallinen silta. Nuo suot ovat keskellä Suomea. One more. Lumi on märkää. Yes. It seems like we are in rank 7. But someone already moved up here. And it's only have 1 hour left, so we need to do something. We need to get something done. We need to have like something.
we will continue two or three lessons more. Yksi sekunti, kaksi sekuntia. Yksi sekunti, kaksi sekuntia. Kaksi sekuntia. Kolme. 12. Ylös. Päivä. 1 sekunti. 2 sekuntia. Aamu. Päivä. 3. Likainen. On. Aamu. Paljonko kello on? Se on 12. Kello on. Se on 12. Hetkinen. Paljonko? Kello on 11. Kello on tasan 7. Kello on jo 11. Onko yö vai päivä? Anteeksi, paljonko kello on? Tasan 9. Hiljainen. I hope that no one will beat the situation because this guy Bernard, we need to escape this Bernard so that to secure that we are in like level 7 of this leech. So let's continue. On iltapäivä. 10. Montako? Väsynyt. Puoli. Roosa etsii kalenteria. Kalenteri. 11. Aamu. Melkein. Koskaan. Kalenteri on rikki. Ja kello seisoo. Meillä on melkein 3 minuuttia. Meillä on melkein 3 minuuttia. Meillä on melkein 3 minuuttia. On. Iltapäivä. Myöhä. Ja. Minä olen väsynyt. On kaunis iltapäivä, mutta me olemme kotona. On. Myöhä, yö. Minä en ole valmis, vaikka on jo iltapäivä. En ole valmis. Minä en ole valmis, vaikka on jo iltapäivä. Jo. On. On. Iltapäivä. Kello. On. 10:30. Onko se kalenterissa?
Olen. Asumme. Kotona. Nykyään. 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 Joka. Ilta. Tosi. Paljonko heillä on aikaa? Vain 8 minuuttia. On. Ilta. Minulla. Ei. Ole. Kiire. Minulla ei ole kiire. Enää. Oh no. Se on hiljainen. Aamu. Olen nykyään kotona joka ilta. I am home. Evening. Kello on. On myöhä yö. On ilta ja kello on tasan 8. Ilta ja kello on tasan 8. Kello on jo 3:30. On yö ja minulla on vielä kiire. On ilta. Kello on tasan 11. Kello on tasan 7. On ilta. Minulla ei ole enää kiire. Olen nykyään kotona joka ilta. On myöhä yö. On ilta ja minulla on vielä kiire. Olen nykyään kotona joka ilta. I hope that this number will secure
the leech. But I think we should do it one more, at least one more. Kalenteri on rikki ja kello seisoo. 1 sekunti, 2 sekuntia. Kello on melkein 12. Pieni. Hetki. Meillä on kiire. On myöhä. Kello on jo 7. On iltapäivä. Onko teillä? Onko teillä? A moment. I don't know. Hetki. Voi ei, kello seisoo taas. Voi ei, kello seisoo taas. Kello on melkein 11. Olen nykyään kotona joka ilta. Hetki. Yes. So we rank in 6 and apparently I think that people this person is offline now, so we will move to the Emerald Leech tomorrow. Yeah. Thank you.